Joo. Tässä on stiilihakkuri, kypärät päähän ja sitten hakkuri päälle ja tuosta vaan iskee oksistoon sisään, niin saavutaan paikalle kuomullisella peräkärryllä ja samalla kun leikataan pensaat joko alasta ja muotoon, niin voidaan siiliputa. Ollaan yhteyksissä talonmiespalvelu@gmail.com. Tässä lähtee nyt erään asiakkaan pensasaidat, mitä oli peräkärryllinen, niin murskeeksi ja pannaan ne laatikkoihin ja tehdään vaikka pensasmustikkapenkkien pohjiksi tai kukkapenkkien, ihan miten vaan. Se on moro ja katsellaan tilaukset talonmiespalvelu@gmail.com.